Ja nyt laukataan! Gabi, miten tämän vempaimen saa laukkaamaan? Liikuttamalla kahvaa ylös ja alas. Painan tämän alas ja sitten sinä toisen puolen. Miauhtavaa! Lauletaanko karjapaimen laulu? Karjapaimenet näin maan halki matkavaa. Yksissä tuumin ystävä auttamaan. Vauhdissa tuntuu kuin lennettäisiin. Pelastamaan ollaan valmiina, kun on aloittama vaurikas ja vetoava resiina. Kimalle kivi koivus. Mennään heti pelastamaan boksivauva. Pidä hatusta kiinni! Tuolla, edessä, boksivauvan kärry. Me tullaan, boksivauva. Pompataan! Luovutan. Vaikka yritämme täysillä, emme saa boksivauvaa kiinni. Boksivauvan kärry on kyllä tosi nopea. Mutta karjapaimen ei luovuta. Täytyy olla toinenkin keino pysäyttää kärry. Mietitään. Nyt tiedän! Olemme karjapaimenia, eikö? Miten karjapaimen nappaa karanneen hevosen? No lassolla tietenkin! Pidä kiinni, boksivauva! Minä pidän! Sain sen! Hienoa! Vedetään hänet tänne! Teimme sen! Jee! Yeah! Huhhuh! Luulin jo, ettei matkan tekoni loppuisi ikinä! Teitte sankariteon! Aa, kiitos, boksivauva! Näin karjapaimenet toimivat! Tykkääkö karjapaimenet kerätä Kimalle kiviä? Nämä karjapaimenet kyllä! Hyvä! Oikea kivi täytyy ehtiä poimia seinältä ennen kuin se vaihtaa väriä! Valmiina? Ollaan! Sitten vaan keräämään! Tarvitsen pinkkejä, sinisiä ja oransseja kiviä. Minä voin kerätä oranssit. Ja minä siniset. Sain kaksi. Minä kerään pinkit. Oho, tuollakin on. Oh, sen väri muuttui. Tässä hommassa täytyy olla nopea. Näetkö pinkkejä kiviä? Saan sen! Kiitos! Taitavaa! Miten sinisten kanssa sujuu, Gabi? Kaksi on, mutta tarvitaan enemmän. Auta etsimään sinisiä kiviä. Kerro heti, kun näet niitä. Oh, lisää sinisiä! Sain ne! Tosi kauniita! Tässä, boksivauva. Kiitos, kun autoitte etsimään kiviä. Aion tehdä näistä jotain tosi hienoa. Odotan jo innolla, että näin mikä se on. No niin, kamut. Palataanko askarteluhuoneeseen? Kyllä! Hatuista kiinni!